5, 4, 3, 2, 1. Evet, görecek. Bak iki hop. Asuva turhissakin seuraava. Ei se tuu. Mä en tullutkaan jo. Eikä tukasta selviä säkin. Niin, mut jos siihen stakkaa enemmän, niin... Joo, niin joo, totta. Ei, jos se siitä selviä siltäkään. Ei, niin, jos se olisi tulossa, niin mä olisin... Porukaa, tule. Tulepä. Ei tullutkaan. Alkaa tappaa kovia. Voita. Vai päälle. Nyt on oikein oma ja Androllin jälkeen paikalla. Jep, etkö se olisi alusta. Joo, nyt voi ottaa nää ihan normaalit startit, vaikka teitä tuota liekkiä. Pari ylös. Etkö ylösäkin? Voisi ottaa ton neljänne. Logikilta hoppi. Voit heittää nyt. Valtas seuraava vitonista. Mä taisin ottaa Tsiku Interit äsken. Iron Park ja Turiksevikki. Mitä vaihtaa Turis? Okei, okay, ota vaan. Anna säkin sulle. Pitääkö vaihtaa? Vaihtaa vaan. Auttas. No vaihto, Peisissi. Varokaa liekki, nyt tulee paljon liekkiistä.
Tulee päälle. Lähtee vielä vetää uutta kierrosta. Nyt on vissiin kaikkea. Pysykää kasassa. Etranselle, jos menetään kulmata. Etranselle, joo, Etranselle. Joo, varokaa. Tulee vielä leikkiä, varokaa. Ja se tulee tänne Entranselle. Nyt se lähtee, joo, taakse, joo. Ja se tulee jäämään tähän, missä on tää sieni, tuo pomo. Nyt se lähtee tänne. Tankataan taakse. Siinä. Joo, tankataan joo. Tossa. Joo, mennään tänne peilikuvana. Peilikuvana vaan. Joo, joo. Mä otin pomon. Tää on vika feisi kuitenkin. Käyttäkää toiset tutkijat, ne on käyttäneet vielä. Mitenkä se on hoppe? Mulla on yks valmis. Joku ottaa nelosin interruptia. Mä otan. Hoppaan nyt. Vaihto. Taas pitää ottaa nelon. Valtas seuraava vipa. Joo, kikin hoppi. Tää ottaa sen. Aeroparkki on viki. Kuoli. Taistakaa. En saa kolmosta. Mä otan tän seuraavan. Mä otan kolmos. Heitä mulle säkki. Saan sen nyt. Okei. Vaihdo. Kumpala on ton. Tän auran. Tää vaan se seuraava mulle. Possi alas. Kaikki cool ride, kaikki cool ride. Jee! Hyvä. Hyvä me. Vittu kyllä. Hello. Hyvä. Hyvä. Se oli kaunista.